No niin, siinä olisi taas MBK-ovettoon. Mutta tänään... What the fuck? AC-kone. Ei oo totta. Ja 21 millinen kaasari. Millainen pytty siellä lepäilee? Hähä, tarratuning. Asia. Ui saatana. Ui. Ride it like a stole it. Asia. Ui saatana. Go fast. Oh yeah, mamma mia. No niin. Sitten mennäänkin asiapuolelle. Go fast or go home. Yes, Saigmaa. Oho. Tuon verran vasta jättää. 41, 16. Pikku kiihdyttelyt. 201. Asia. Joo, Stage 6 Racingista hajas kannan tiiviste. Eikä Suomesta saa uutta, eli pakko iskeä AC-kama kiinni. Se on tosiaan vakio pytty. Hieman viilattuna. Vähän liian iso kaasarilla, 21 millinen. Säädet vähän hakusessa vielä, mutta eiköhän ennen miittiä säädet rupee löytyä. Perä on tosiaan hirveä edelleen. Sitä samaa Casanova tyyliä. Niin kuin ennenkin. Tosiaan tarratuninkia löytyy. Vanteet eri paria. Ainakin eri väriä. Parista en tiedä. Perkele. L73.